Niin, ja täällä taas ollaan. FC Kalkro vastaa Käpylä Maanantai, 7-0 Käpylä Maanantaille. Täällä haastattelussa tänään Käpylä Maanantai tähtipelaaja Teemu Öhman. 2 maalia taas tänään. Teemu, ilmeisesti oli aika hyvä peli, että suvereni voitto ja vastustajat oikeastaan ei saanut mitään laukausta maalia kohti ja te hallitsitte pelin prosentteja 75-25. Mikä oli tänään avain voittoon? No, vastustaja oli aika vähän esimerkiksi. Se oli aika semmoinen niin kuin ratkaiseva tekijä. Että Kyllä. Hyvä, ettei tullut alussa heti luovutusvoittoon. Näin on, mutta silti pelaajia saatiin kasaan ja sopiva määrä sopivasti. Kuitenkin se ei poista sitä faktaa, että joukko on kehittynyt lähiaikoina aika hyvin. Että tämä syyskausi, 4 ottelua, 3 voittoa ja yksi tasapeli. Tasapelinkin te hallitsitte. Että mikä on ollut avain tähän joukkojen menestykseen? No varmaan tuossa kauden aikana saatu vähän itsevarmuutta. Kyllä. Että peli on alkanut vähän kulkea ja sitä kautta niitä onnistumisia. Ja itsevarmuus on varmaan aika ratkaiseva tekijä tässä. Kyllä, ja ilmeisesti maalihanatkin ovat auenneet, että tänään 7 maalia ja itseltäsi 2, että noin lähipeleissä alkukaudella ei mennyt mikään mene sisään, mutta nyt kuitenkin ilmeisesti apinoita on tippuneet tai koko savanni sieltä selästä, että 2 maalia tänäänkin. Että mikä on ollut tämmöinen resepti, että olet onnistunut avaamaan lukon sinun omassa pelissäsi? No se on, kun kaverit tyrkkää sitä palloa niin hyvin alkaa, niin ei siinä sitten montaa hutia saa enää. Joo, että kyllä nyt 1/5 jo menee. Että Pikkuhiljaa prosentitkin alkaa paranee. Alkukaudessa oli sitä, että 6-1 meni, mutta nyt alkaa mennä jo vähän useammin. Kyllä. Onneksi kaverit jakaa noita. Ja onneksi olkoon, sillä olette nyt joukkojen sisäisen maalipörssin kärjessä. Kuitenkin 2 ottelua jäljellä ja tänään FC Jalkapallon joukkoja meni voittamaan sarjakärjen. Ja sen kautta pitää Käpylä Maanantaita puristuksissa 3. sijasta. Että mitkä on nyt tämän resepti? Että ilmeisesti ei ole enää omissa käsistä 3. sija. Että miten lähdette tähän 2 viimeiseen otteluun? Me lähdetään niin kuin peli kerrallaan. Peli kerrallaan. Ei siinä muu auta. Lähdetään valmistautumaan seuraavaan peliin ja siitä voittoja. Peli Sitten kerrallaan. vasta katsotaan seuraavaa. Kyllä, ja Ei vielä, tässä muuta voi. vielä palataan tähän otteluun. Että ketä oli tänään mielestäsi ottelun havainhahmoja? No kyllä se taas on, että se Jussi siellä oli taas niin kuin aikamoisena pelimiehenä ja Juha siellä puolustuksessa ja keskikentällä loistavaa työtä. Ottaisimme Juhan tähän kuvaan, mutta Juha on sen verran tähtipelaaja, että kieltäytyi juuri kuvauksesta. Mutta joo, että Juha ja Jussi ja ilmeisesti maalivahtiosastolla kaikki oli kunnissa, kun VP pitkäskään nollapeli. VP hoisi homman kyllä kotiin. Joo, harmi kun VP ei päässyt paikalle tänne näin, että semmoista on. Ja sitten vielä tähän lopuksi, minkälaiset terveiset haluaisit lähettää fanijoukoille, jotka on sankoin tulossa katsomaan kauden vikaottelua FC Lähiötä vastaan? Että sinne vaan kannustaa meitä ja ette tuu pettymään. Kyllä, kiitoksia paljon Teemu Öhman ja peukut pystyyn ja tsemppiä seuraaviin otteluihin. Kiitoksia.